Morjesta. Olisi LED-polttimotestiä autoon taas luvassa pitkästä aikaa. Eli nyt löytyi testiin tämmöiset Philipsin aika niin kuin mielenkiintoiset polttimot. Näitä ei ole Euroopassa myynnissä ollenkaan, pelkästään Aasian markkinoille. Eli en tiedä minkä takia ne ei ole täälläkään ollenkaan tarjolla. Ehkä ne on liian tehokkaat. Näiden pitäisi olla parhaat tällä hetkellä. Parhaat LED-polttimot autoon, mikä saa, mutta no, otetaan tästä selvää. Joo, katsotaan tätä pakettia tästä nyt ekana. Eli 50 wattia pitäisi olla teho, mikä on tosi paljon. Jos tuo on per polttimo, niin kuin LED-polttimolla 50 wattia, no yleensä nämä on jotain 30 wattia tai jotain semmosia. Eli jo sen puolesta tämä voi olla tosi hyvä polttimo. 4500 lumenia per polttimo. Sekin on tosi kova luku. Joo, ja täällä on, täällä on justi noiden speksien päällä tarraa, mutta no 6500 K on värilämpö ilmeisesti. Joo, ja nämä on H7-kannalla. Näitä sai aika monella eri kannalla, justiin näitä. Aikaisemmasta polttimotestistä mulla on aikaa joku 5 vuotta, niin tää nyt oli pitkästä aikaa semmonen järkevä, minkä oli niinku mielestä ottaa testiin, koska mulla on budjettina aina 100 euroa kaikki polttimot yhteensä, eli 4 polttimoa, eli niinku lyhyisiä ja pitkiä. Ja nämä nyt oli alle 40 euroa tämmönen paketti, niin ei ole kovin kallis kyllä. Ja jos nämä oikeasti on 50 watin, niin nämä on tosi tehokkaat kyllä. Joo, no. Avataan tätä. Täältä. Siellä on oikein joku QR-koodikin. No, tämähän on monimutkainen systeemi. Tuo ilmeisesti jotain lähtee. No hoi. Täällä on jotain manuaalia. LED HL. Onko siellä mitään? Mitään järkevää. Nämähän pitää yleensä asentaa niin, että se kanta laitetaan ekana ja sitten vasta tuo polttimo. Että näillä on varmaan sama homma. Joo, ja näissä järeissähän on nämä tuulettimet täällä takana. Ja sitten kun on tuulettimet hajoaa, niin sitten se polttimo hajoaa. Eli yleensä nuo ledit kyllä siellä kestää, mutta miten mä tätä avaan? Yleensä ne polttimot itse kyllä kestäis, mutta se ei kestä se itse tuuletin siellä, ja tuuletin hajoaa ja sitten se polttimo hajoaa sen takia, tai se ledi ylikuumenee. Siellä se näissä on se pääongelma justiin, että se tuo tuuletin jumiutuu tai muuten vaan hajoaa, lakkaa toimimasta, niin tuo polttimo tuolla ylikuumenee. Nämä on ihan hyvä oloset. Ne on 12 voltin tai 24 voltin, eli toimii molemmilla. Tässä on tää sovitepala tai tämä asennuspala, niin tässä on näköjään muovinen. Yleensä näissä on metallinen. Ainakin noissa kalliimmissa. Lähteeköhän tää tästä helposti pois? No, pitää selvittää kohta. Ja taas toinen. Tää ainakin oli hyvin paketoitu, jos ei muuta. Todella hyvän näköinen. Eli tästä nyt näkee jo, että tämä toimii varmasti hyvin.
Mä oon testannut vaikka kuinka paljon näitä LED-polttimoita, ja aina kun ne on tämän näköisiä, niin ne yleensä on toiminut aivan niin kuin moitteetta. Eli justiin niin kuin näin vastakkain 2 LEDiä. Tai on tuossa varmaan useampikin, mutta joo, kummiskin, niin näin se pelittää. Ja mitäs muuta täällä on? Nippusiteitä. Ja suojapussit tuli vissiin näitten palikoiden päällä. Ja joo, en tiedä mikä näiden tehtävä sitten on. Poistaakohan noista noita vika-ilmoituksia tai jotakin. Kaikissahan näitä ei ole ollenkaan, näitä mokkuloita. Joissakin on, mutta yleensä kun tämmöinen mokkula on, niin ei tule niin radioista ainakaan mitään ongelmaa sen kuuluvuuteen ja sun muuta. Että yleensä kannattaa tämmöiset palikalliset, missä on tämmöinen boksi, niin ottaa. Mutta joo, ihan ekana meitä kiinnostaa, että siellä on muuten vahvistintestiä tulossa pian. Tämmönen uutuus Fosi Audiolta. Mut joo, ei sitä se enempää. Siitä on tulossa videota lähiaikoina. Mut joo, mä testaan nyt eka, että miten tehokkaat nämä on. Onko nämä oikeasti se 50 wattia? Jos nämä on, niin mä veikkaan, että nämä on erittäin hyvät polttimot. Joo, eli näissä on tää asennuskehys tai tämä. Niin tää on tämmönen pykälittäin säädettävä. Todella näppärä. Siis mä tykkään näistä polttimoista jo nyt. Toivottavasti on hyvät. Todella hyvä oloinen ja täällä on tää perus. Plus ja miinus on merkitty tänne näin. Ja tää menee ihan sinne H7 liittimeen suoraan vaan tökkäämällä. No ihan ekanahan meitä kiinnostaa, että onko nämä oikeasti 50 wattin. Jos nämä on 50 wattia, niin sittenhän nämä varmasti on tosi kirkkaat. Eli se on sitä kytkettynä 12 volttia. Lyödään päälle ja katsotaan mitä tapahtuu. No siis tosi kirkas tämä kyllä on. Ihan älyttömän kirkas. Ja lähemmäs 60 wattia. Mitäs ihmettä? Mitäs me tänne ruuvataan vähän lisää jäännitettä vielä? Normaalisti se on joku 14, mitä sinne menee. Joo, 57 wattia. Ja nyt lähti tuotenkin vasta päälle tuolta. Eli se ei näköjään heti ole päällä ollenkaan, sehän on kätevä. Todella hyvältä vaikuttaa. No, mä otin tähän nyt vertailuun tuo mun oman testivoittaja. Eli tämä on tuo Pevinseen. Oliko tuo nyt 70 wattia? Tämä polttimo H7 myöskin. Ja kuten tästä nähdään, niin nämä on hyvin samanlaiset. Tämä on vaan huomattavasti kevyempi kuin tämä. Siis tämä on oikein järeetä. En tiedä mitä metallia tuo oikein on, mutta tämä on siis tosi painava ja tämä ei paina mitään. Joo, ja tässä on tosiaan metallinen tuo se asennusrinkulakin tuo kehys. Se on tullut autossa vielä kiinni. Mutta joo, kokeillaan. Tämän piti olla 70 wattia, niin mä pistän vaikka nää nyt speksit tuohon näkyviin. Niin tää on tosiaan se mun testivoittaja ollut. Niin katsotaan nyt, mitä se näyttää. Todella kirkas valo. 67 wattia. Hupsista. Oho. Eikä nämä on niinku aika järeet nämä. Nämä Pevinseen kyllä. Enkä hankala sanoa, että ei toi ehkä enää pärjätä nyt kumminkaan.
Mä vähän pahoin pelkää. Nämä on kyllä niin järeet nämä pevinseet kyllä. Nämä oli noin 50 € pari ja nämä oli sen noin 40 € vähän vajaa pari. Joo. No niin. Mä tein nyt sillä lailla, että mä pistin tonne oikeeseen valoon nyt ne uudet polttimot ja täällä vasemmassa on ne vanhat pevinseet. Elikkä Philipsit on tuolla, pevinseet tuolla, niin saa hyvin vertaitua noita valoja. No. Tuolta näkyy tuo pevinsee. Ja täällä on Philips. Joo. No oota, että tulee pimeätä ja lähdetään sitten vähän testailemaan. No niin, nyt olisi pimeys laskeutunut ja tässä nyt nähdään lyhyet valot ja tässä on pitkät. Eli tällä vasemmalla puolella tässä on pevinseet ja sitten Philipsit on tuolla oikealla puolella. Katsotaan tuolla lyhkäisiä nyt ekana. Eli tämä nyt näyttää aika hyvältä. Katsotaan nyt pelkkää Philipsiä. Tässä on pelkkä Philips nyt. Sitten nyt on pelkkä pevinsee. Ehkä tää pevinsee on ehkä hieman kirkkaampi. Ehkä saattaa olla hieman kirkkaampi tuo pevinsee. Ei oo kyllä suurta eroa. Aika sama. Elikkä nyt meillä on tuo pevinsee. Tuon näköinen. Ja täällä on nyt Philips. No eipä oo juurikaan eroa. Mutta ehkä tuo pevinsee on ehkä pikkasen kirkkaampi. En osaa sanoa varmaksi, mutta voi olla kirkkaampi ihan vähän. No, katsotaan sitten seuraavaksi nuo pitkät. Tässä nyt on vähän enemmän eroa. Saanko pelkästään tänne pitkät? Nyt on pitkät ja lyhyet yhtä aikaa. Niin. Noin. Tässä on jännä, kun pitää tehdä nopeasti, niin saa pelkät pitkät. Jos tekee hitaasti, niin tulee lyhyet ja pitkät. Tämmösiä ihme hienostohommia tässä autossa, kaiken näköisiä. Joo, tässä on nyt nämä pitkät. Mä otin ton lisää pitkän tossa. Laitoin matoon tohon eteen, niin ei ainakaan ole ongelmia sen kanssa. Eli tässä on Philipsi ja täällä meillä on pevinsee. Ja kuten varmaan huomaattekin, niin tää Philips, mistä tässä on tää umpio, niin tää näyttää jotenkin, tuo pitkä näyttää alemmas ja tuo näyttää ylemmäs. En tiedä minkä takia. Mut niin se vaan on aina ollut tässä, näillä valoilla. Tää näyttää huomattavasti alemmaksi, vaikka noin sääty samaan korkeuteen nuo lyhkäiset. Et siellä on itse umpiossa on joku ongelma. Mutta kun näitä katsotaan, niin no, en mä nyt tiedä. Jos tämä olisi ylempänä tää Philips, niin varmaan aika sama. Ei oo huomattavaa eroa kyllä omasta mielestä. Eli nyt on tää Philipsi ja täällä on tää pevinsee. Ja tuo korkeusero tosiaan johtuu ihan noista umpioista vaan, eikä itse polttimosta millään tavalla. Se on kaikilla polttimoilla sama asia. Joo. No siinä nyt nähtiin, että ei yhtään hullumpi. Ja nyt on lyhyet ja pitkät molemmat päällä yhtä aikaa. Pienet rajat tonne jää tommoset näkyviin, mutta ei ne mitenkään pahasti. Joo. Laitetaan sitten vielä lisää pitkä tästä. Nohoi. Aika hyvin nuo rajakin tosta häipy samalla kun tuo otti esiin.
Joo, tämmöiset valot. Joo, lähdetään seuraavaksi vähän ajelemaan ja katsotaan miten ne tuolla ajossa sitten pelittää. Pitkien kanssa ei huomaa kyllä mitään eroa. Mutta tässä on lisävitkä käytös, niin kyllä se nyt tietääkin, että siinä ei eroa juuri oo. Se on kuitenkin tehokkaampi se lisäpitkä kuin mitä on nuo omat valot yhteensä. Mutta joo, äkkiseltä vaikuttaisi ihan samalta. Niin kuin ainakin pitkillä tuo valoteho, ettei mä ainakaan huomaa mitään eroa, että olisi vähemmän tai enemmän tehoa. Ja lyhyillä mä sanoisin, että jo voi olla jopa vähän parempi. Nyt. Oikealla siis on se Philipsi tuolla ja Pevinsee vasemmalla. Hankala sanoa, se ero on tosi pieni, mikä nyt ikinä onkaan sitten. Tää on nuo ainakin ihan hintansa-arvoiset polttimot ihan varmastikin. En kyllä tietäisi ollenkaan, että mä vaihoin tonne ne toiset polttimot. Hyvin samalta näytti silloin aikaisemminkin, että joo, pakko myöntää kyllä, että eipä niillä oikeastaan ole eroa. Vaikka 10 wattia on tehottomammat nämä uudet, kun mitä vertaa noihin vanhoihin, niin sanoisin, että ei ole oikeastaan niinku mitään eroa. Kestosta ei nyt osaa sanoa, että miten hyvin nuo kestää sitten nuo uudet, mutta aivan hyvältä kyllä vaikuttaa.